Päivän murus, niin. Nyt ne tuli sitten aamulla 10 jälkeen. Tuli harkot. Näitä sitten pikkuhiljaa aletaan laittelemaan kohdilleen. Ensi viikon lopulla pitäisi tulla kutisinalla dillukseen. Niin on. Kakkosnelosta. Tällainen tullu siitä. Tuohon vaan tullu sitten lauttavan pieleen. Tänään. Latupasikki löytyy tuolta, millä laitellaan kohille. Elikkä nämä on Fasil Matupas, jos joku ei tiedä. Perkele ampuminen nyt helvettiin. Että näin. Sitten mä mietin, että kun tuohon tullaan jääpi ylimääräistä tilaa. Tuohon. Mikä tuolla on tällä hetkellä. Kävis kiertämässä läpi. Koska suunnittelin, että näänikkää tullaan lauvat. Näin. Mutta minä ajattelin kuvata, että nyt on edistynyt vähän sen tämä projekti. Ensi viikolla edistyy ja sitä seuraavalla viikolla myös. Ensi viikolla pitää tilata oikeat ruuvit. Tuli vähän vahingossa tilattu vähän vääriä ja silleen. Mutta palataan huitytti jäädä. Moikka!